Elviira Jokela ja Aaro Ristola eivät ole päässeet kilpailemaan sitten viime vuoden marraskuun. Nuoriso B-luokassa kilpailevan tanssiparin viimeisimmät kisat olivat Oulussa kymppitanssin ja vakiotanssien SM-kisat. Vaikka kisoja ei ole tiedossa, motivaatio treenaamiseen on säilynyt molemmilla. Kun ei ole kilpailuja, niin yritän kääntää sen positiiviseksi sitä kautta, että nyt on aikaa enemmän harjoitella sellaisia asioita, mitä ei välttämättä tiiviin kisakauden aikana niin hirveästi ehdi niihin asioihin paneutua. Ryhmäharjoitukset ovat kilpatanssin kulmakivi. Koronan takia niitä ei ole voitu järjestää lähiopetuksena sitten viime joulukuun. Etäopetusta on kuitenkin pystytty tukemaan yksityistunneilla. Me ollaan pidetty etätunteja videoyhteydellä, mutta toki se ei ole sama asia, koska sitten useimmilla ei ole kotonaan tarpeeksi tilaa ja mahdollisuuksia liikkua. Ei ole sitä omaa paria siinä välttämättä. 3 vuotta Jokelaa ja Ristolaa valmentanut Jutta Helenius kertoo, että osalle tanssijoista korona on mahdollistanut hengähdystauon. Motivaatio kotona harjoitteluun ja oheisharjoitteluun on lisääntynyt. Osalle tanssijoista korona-aika on ollut haastavampaa, sillä kisoja ei ole ollut ja muita tanssijoita ei ole voinut tavata normaaliin tapaan. Se on vaikuttanut siihen, että miten saa sen ilon siihen tanssimiseen säilymään. Vaikka tuntien toteutustapa on muuttunut, niiden sisältö on pysynyt samana. Mä itse yrittänyt pitää semmoisia mahdollisimman niin kuin samanlaisia rutiineita, vaikka on ollut vaikka etätreenejä, niin kuitenkin, että menee vaikka aina sen 1,5 tuntia ennen lämmittelemään. Ei ole mitään hajua, että milloin on seuraavat kilpailut, niin se on tietenkin vähän semmoinen, niin kuin, aina vähän semmoinen, että okei, että ne on vaikka maaliskuun lopussa, sitten eipä olekaan, vaan ne taas kuukaudella venytään. Jokelan ja Ristolan mukaan kaikkia treenikavereita ei näe tanssisalilla yhtä vapaasti ja yhtä usein kuin normaaliaikana. Opettajat ja oppilaat voivat pitää helposti yhteyttä nykyteknologian avulla. Meillä on itse asiassa Aaron ja Elviiran kanssa sellainen korona ei voita meitä -niminen ryhmä, jossa sitten me ollaan otettu esimerkiksi videopuheluita ja vaihdettu just kuulumisia, että miten harjoittelu sitten ihan etäolosuhteissa on sujunut. Vaikka korona on aiheuttanut haasteita kilpatanssijoille, Helenius uskoo, että korona-ajasta seuraa myös jotain hyvää. Toivon, että siitä jäisi sellainen arvostus sitä yhteistä tekemistä kohtaan, niin tanssiparketeilla kuin missä tahansa yhteisissä tapahtumissa. Että varmasti me kaikki ollaan huomattu, että mikä on semmoisen yhteen kokoontumisen voima.